täällä puuhastellaan tämmöstä viininpunaista 200 Nissania S13 91 vuosimalliltaan. Ja tästä on tällä hetkellä taas moottori nostettu pois. Ja käydään sitä kohta vähän lisää läpi, että miksi. Tää autohan on ollut mulla sen, mä en nyt muista tarkkaan, onko mä tän 2008 vai 2009 ostanut itselle. Tää oli silloin aika erinäköinen ja tää on Turusta haettu ja alun perin tää on niinku tuotu Saksasta Suomeen. Ja tässä on nyt tehty sitä sun tätä vuosien aikana. Ja niin tällä hetkellä mulla on vaan tämmönen pieni omakotitalotalli niin tässä sivussa. Että tässä ei ole mitkään isot tilat, mutta kyllä tässä on kaikkea aina välillä isompaa ja suurempaa tehty. Joo. Pitääkö tätä katsoa vähän minkälainen tää nyt on. Täällä sisällä on tämmöstä aivan aitoa japanilaista osaa, että siellä on Blitzin lisämittarit ja Kuskon pulttikaaret ja Pride-aitoa penkkiä käytettynä. Tai alun perin tästä niinku kiertokangen laakerit loppu 2021, kun se oli vai milloin se oli. Niin sitten siinä moottori nostettiin pois ja pikkuhiljaa ruvettiin sitä rakentamaan. Ja tänne tuli sitten itse vielä EcoMasterin Black tällä RP-sarjan moottoreihin tehdyllä adapterilla niin tuohon itse laitettua, niin sinne piti ne kaikki pinnitykset ja silleen piippailla, että ne täsmää tuohon CA18 detin siihen pinnijärjestykseen, kun RP:ssä on pikkusen erilainen. Niin. Mutta joo, auto saatiin käyntiin silloin syksyllä sitten pienien ongelmien jälkeen ja siinä piti sitten ensimmäisiä kunnon sisäajoja lähteä ajamaan, niin 30 kilometriä ajettiin ja säädettiin läppärillä vähän samalla, niin sitten laturit chippas ja auto hinattiin tänne ja se on sitten taas tallissa ollut sieltä. Ja laturi on nyt taas kunnossa ja moottori on taas pois, niin mennään katsomaan moottoria. No joo, siis tässä olisi nyt tää moottori, että tämähän on niin kuin aivan kokonaan joka puolelta rakennettu uusiksi, että siellä on kanget ja männät vaihdettu ja kaikki uudet laakerit ja niin kaikki on pesty ja joitakin osia on maalattu ja maali on pysynyt enemmän tai vähemmän hyvin huonosti. MZ-wiringin toi triggerikitti. Tääkin on RP-moottorista. Mä ite tein semmosen pienen korotuslevyn tonne nokkapyörän alle, että tähän tuli oikea etäisyys tähän anturiin ja niin se saatiin myös syksyllä toimimaan. Ja täällä on nyt sitten se syypää, miksi tää moottori nostettiin nyt sitten taas pois. Elikkä silloin kun tää kansi meni uudelleen rakennukseen ja puhistukseen, niin mä löin täältä tämmöstä alkuperäiset, täältä menee niinku kannesta alas tonne lohkoon öljykanavat, niin siinä on tulpat. Mä löin ne tulpat pois ja sitten löin tonne noin A:n liittimet. En lyönyt tarpeeksi syvälle, joten ne lähti irti. Ja nämä oli siis kummatkin ihan löysässä. Sitten se valutti kaikki öljyt täältä kummaltakin puolelta tänne ihan alas joka paikkaan. Ne on nyt korjattu ja toivon mukaan ne pitää hyvin. Ja no sen näkee sitten kun tällä taas pääsee ajamaan, että mitä esimerkiksi lämpövaikutus tuohon vaikuttaa, että onko siinä onnistuttu vai ei. Tälleen näin kaikki isommat vedet pois, niin se kuivaa tässä sitten yöllä ihan hyvin.
nostaa takaisin paikoilleen ja siitä ilmeisesti kanssa vähän tehdään sitten pientä videota tai ainakin yritetään. Niin. Eikö seuraavaa filmiä?